Hei vaan hei ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Nyt käytiin tuossa työreissulla samalla pelaamassa Julkujärvi ja samalla avautui mahdollisuus käydä tsekkaamassa ensimmäistä kertaa Tampereen sentteri ja suoraan luulot pois ja Pro Tour layoutille. Julku käytiin pelaamassa mun kaveri Aten kanssa ja sentterillä oltiin mun velipojan Nikon kanssa sitten pelailemassa. Niin hei, pitemmittä puheitta, nyt lähdetään heittämään ja lauttikaa hei tästäkin videosta. Onko Aten lisättävää? No, tyyppi voi. Miten parasta aikaa olla elo? A broken glass while I'm thinking in my head. Mm-hmm. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh, this matters, is insane. Why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights. Under the street lights. Mistä pömpelee, niin me tarjoa viisti. Siellä oli nälkä. Wherever we go.
Silloin kun kysytään, että mitä tarkoittaa kuoleman putti, me on noin ringin reunalla. Tästä kun mennään ohi, bye bye! Etu 9 pelattuna. Minulla on tällä hetkellä bogey free 1 alle. Kyllä Tampereen rata on Tampereen rata. Täällä pitää heittää pitkälle. Ja se on semmoinen elementti minun pelissä, mitä ei ihan vielä löydy. Eli se, että se pelataan aika konservatiivista peliä. Että otetaan ne, mitä mahdollisesti pystytään. Mutta so far so good. Ja pelikin tuntuu aikalaisille omalta. Niin nyt lähdetään takaysille ja katsotaan, miltä se näyttää asia. Talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine, but I am here to stay. Won't look away. The storm is coming, so you better. Talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid. Tää on aika semmonen klassikko väylä. Mie haluu pistää vaan kontrasti silloin kun Väne heitti sen holari. Sehän oli putterille, eiks ollutkin? Joo. Niin miten pitkälle mie pääsen linkillä? Ihan vaan testiksi. Won't look away. The storm is coming, so you better start running. Ja just kummun päälle. Mä en pano pöntä. Termos! Vaikka takaysille hajottiin, 6 päälle lopputulos. Ei haittaa. Tää on upea rata. Täällä on oikeesti ihana fiilis pelata. Tää menee kyllä mun niinku ihan Suomen top lemppariratoihin. Ja täällä pitää tulla pelaa
ehdottomasti useimmin myös niitä niinku normaali layoutteja, mutta etenkin nyt kun Pro Tourin leska on pelattu, niin sitä kyllä ihan mielellään sit seuraakin, että mitä porukka aika Niko vetää sitten tulosta siellä niinku ulos. Mutta tota hei, tähän väliin ajellaan Tampereelta takaisin kotikonnuille ja jatketaan sitten tähän höpöttelyyn, että miltä meikäläisen loppukausi ja talvi sitten näyttää. Todi, toivottavasti hei, olikin mieluisa video ja kivoja heittoja ja hassuttelua, mitä tossa pääs katsomaan. Ja nyt mie heitäkin seuraavaksi vähän niinku kysymys teille päin, nimittäin mulla on ollut aika vahvasti pikat pari vuotta silleen, että sit kun lumet tulee maahan, niin mie en kiekkoihin oikeastaan enää koske siinä kohdassa, vaan se, että mie keskityn siinä kohdassa enemmän niin kuin oheisiin, oheistreenaamiseen, työn tekemiseen ynnä muuhun aktiviteettiin, että Friba itsessään jää pikkusen pauselle. Niin nyt lähinnä heitäkin kysymystä ihan kiinnostusta, että mitä te haluatte nähdä, millaista sisältöä? Mie rupean tähän sitten tekemään off-seasonin aikana, koska mie en kuitenkaan halua niin sanotusti puolettaa mun sisällöntuottoa Friban osalta täysin, niin kiinnostaako teitä sitten enemmän mahdollisesti niin kun, oheisreenaaminen, sitten safkaaminen, muut tällaiset niin kun, daily vlogien tyyppiset niin kun, videot, että mitä sitten niin kun, siinä ympärillä sitten touhutaan. Niin hei, tästä pistäkää kommentteihin ideoita, ajatuksia, kokonaisuuksia, niin ehdottomasti mie teen sitten videoita niistä, koska kaikki ideat on niin kuin tervetulleita tässä kohdassa. Mutta tämä video paketoidaan tässä kohdassa. Säät näyttää suht hyvältä vielä ainakin muutaman viikon. Ehkä pari videota, pari rataa vielä käydään vilkaiseet tässä lähialueella, mutta se selviää sitten hetken perästä. Niin hei, jos video oli mieluisa, muista painaa tykkäystä, ottaa kanava tilaukseen ja jälleen kerran pyönähän radalla. Ja ei muuta kuin viimeistään seuraavaan kertaan. Se on moi ja moi.